Mitäs Antti, jos ehdotettaisiin äänestystä siitä, että lähtäisiin kotiin jo tänään? Mitä jos ei ehdotettaisi? Jos ajattelit meinaa veneellä lähteä. Et sä sit halua lähteä täältä. Eikö tää touhu nyt ole sunkin mielestä ihan perseistä? No kuka on just hävinnyt säkkijuoksussa? Mua ei kiinnosta, hävisinko vai voitinko. Eli tärkeintä on jalokilpa. Joo, noin puhuu just luuserit. No menetithän säkin Leenan taistolle. Eikö sua mukaan yhtään harmita? No ehkä vähän. Mutta kun mä voin odottaa omaa vuoroani. Sitä paitsi mitä sulla oikein taistoa vastaan? Se kohtelee meitä niinku lapsia. Ai myös Leena ja Sallaa. No niitä se ehkä kohtelee niinku aikuisia. Paitsi jos ajattelee, että taisto on ikään kuin pedofiili. No miksi sellaista pitäisi ajatella? No, ei ajatella. Okei, se kohtelee sua ja mua niinku lapsia. No se mulla ainakaan kaljajuonista mitään sanonut. No okei, se kohtelee mua niinku lasta. Taisto kiusaa mua koko ajan. Pitäisi jättää mut rauhaa. Joku pitäisi sanoa se sille. No miksi se itse sano? Kyllä torstai meitä lohdut. Terveisiä saunasta. Terveisiä Kotkasta, isä käski Potkasta. Näetkö tänne yhtään mitään enää? Käy kiinni vaan. Niin siis ruokaa. Ei, pasifisti homo, sun paikkas on tuolla nurkassa. Anteeksi. Menet tuonne nurkkaan, saat sitten mitä meiltä jää yli. Tää on kato aikuisten pöytä. Tämä tässä istuu ne, jotka ei hukkaa kiekkoja mereen. Mutta kun... Ei mitään mutku! Eikö leirielämä oikein maistu? Onks vähän ikävä isä ja äiti? Mene nyt tonne nurkkaan. Mene! Herra johtaja, mä haluan puhua nyt niinku mies... Et lähdetään tonne pihalle tappelemaan vai? Ei. Älä jätkä nyt leiki hengelläs. Ei, vaan puhutaan. Tässä ja nyt. Mun mielestä te kohtelette mua todella ikävästi. Mä tiedän, mistä se johtuu. Mä myönnän, että se on osittain mun syytäni. Mä teen asiattoman huomautuksen teidän korkeasta iästänne. Jos mä loukkasin teitä, niin pyydän anteeksi. Mutta mä pyydän myös, että te kohtelette mua niin kuin ihmistä. Mä en ole poju. Mun nimi ei ole pasifisti homo, vaan vellu. Lakatkaa kiusaamasta mua. Siinä kaikki. Se oli hieno puhe. Luuletteko, että se meni jakeluun? Kyllä herra johtaja aika vakavaksi veti. Kyllä se taisi mennä ihan itteensä. Sä sait sen ajattelemaan. Jaa. Mä annan sen tuolla vähän aikaa ihan omissa oloissa. Mä en sit sen jälkeen sanomaan silleen. Nyt jumalauta minulta! Taisto! Herra johtaja! Hei! Älkää! Hei henki! Saatana! Tämä saatakin! Se oli näköjään todella vaikuttava puhe.